metsä. No, menihän tuo valo vähän nyt. Kattakaapa. Vähän rapsutin Siriä, niin tulipahan poissa sieltä sitten. Noniin. Ja koppaan. Ja koppaan. Ja koppaan. Koppaan. Et sinä vois sinne lattialle mennä. Käy huonosti, jos oot siellä lattialla. Misikkä. Saattaa käydä niin typerä. Ui, meni rekka vierestä hirveä kyyti. No niin. Ei oo hätää. Ei oo mitään hätää. Ei oo hätää. Ei oo mitään hätää. No niin. Ei oo mitään hätää. Ei oo mitään hätää. Joo, Manu. Tässä sylissäkin olla kyllä. Mut se ruppaat rimpuilemaan. Noniin. Mennäänpä Siri takaisin koppaan. Katellaan. Sinne niin. Sinne. Noniin. Se vähän rauhoittus nyt. Vähän rauhoittelen näitä kissoja. Jos joku tulee nyt tähän pysähtyy, niin siinä kun tulkoot minun puolesta. Melkein ihan pakko vaan vähän rauhoitella nää kissat. Et sä tuu pois sieltä. Et tuu pois. Älä tuu pois. Tule sitten. No et tuu kyllä, sinut on niin vaikea sinne muutenkin kyllä saa. Sinne niin. Ei, ei. Et sinä pois ja tule. Et sinä pois ja tule. Ei tule pois ja no tule sitten. Tuu sitten Syykky. Tuu poika Syykky. Katsopa mikä siellä on. No niin. Ollaan ihan ihme paikassa. Joo. Noniin. Hyhy. Hyhy. Noniin. Semmonen sieltä sitten. Ja koppa. Ja vähän äkkiä. Noniin. Kiitos. Minä kyllä säännä kusen sinun päälle. Jumalauta. Kiitos Manu. Minäkin Manu yleensä kuseksin sinun päälle. Joo. Ainahan minä sinun päälle pissin niin. Kiitos. Kiitos. Klipaatkaapa toi.